Mä oon Josefina Kotajärvi ja meillä on tänään Purple Aukkarit. Tänään tulee hyvä päivä, mua jännittää. Mä vedän näitä varmaan 18. Meillä on aukkarit aina kerran kesässä. Purple on alkanut 2020 ekan kerran. Silloin meitä oli vain 1 ryhmä. Ja nyt tänä vuonna tulee ekaa kertaa 4. ryhmä. Ja ne koostuu Beginner, joka on aloittelijoille. Meillä on Median, joka on keskitason tanssijoille. Training, joka on edistyneille tanssijoille, ja sitten Production, joka on ammattilaisille. Tänä vuonna meillä tuli 230 hakemusta, reilusti yli puolet me joudutaan karsiin pois, joka on harmillista, mutta samaan aikaan ihanaa, että täällä on niin paljon ihmisiä. Tää on vaikeet, koska ei ole mitään syytä tavallaan kellekään sanoa ei, mutta koska on liikaa ihmisiä, niin pitää vaan karsia. Mitä mä ootan ihmisiltä tai mitä mä haluan nähdä on silleen persoonaa, miten käyttäytyy muiden ihmisten kanssa, tanssin ilo. Mulla on muutama 10 ihmistä hakenut videoiden kautta. Et sit me ollaan niitä tsiikailtu kanssa mun friendien kanssa. Ja saadaan mahdollisuus myöskin niille, ketkä ei pääse paikan päälle, niin sit osallistuu hakuun. Siis tänään kun tuli tänne Purple Auditioniin, niin jännittää, mutta silleen hyvä fiilis. Paljon tuttuja naamoja ja musta tuntuu, että tulee hauskaa. Mun ennakkokäsitys tästä päivästä on, että varmasti on semmonen, että porukalla on nälkä, että kaikki varmaan vetää aika niinku täysiä, mutta se on just hyvä, että varmasti on silleen semmonen hyvä meininki ja uskon, että saa silleen puskettua itsensä aika ääröille varmasti. Et mä uskon, että tulee siis tosi hauskaa. Purple olisi upea, jos siihen pääsis. Että jos on ikinä ollut katsomassa vaikka näitä Purple Experienceja, ne on ihan sairaita. Ja jotenkin se koko fiilis, mikä siitä niinku huokuu ja kaverit, ketä on ollut siinä, niin on kuullut kyllä niin paljon hyvää, että olisi siis upeata päästä. Siis tosi itsevarmalla fiiliksellä. Mä niinku mietin jo, että mä oon siellä niinku, training-ryhmässä ja vetämässä niinku, niitä harjoituksista. Toi mentaliteetti pitää olla, että niinku, näkee itsensä tavallaan jo siellä. Niin sillä pääsee pitkälle. Pitää näyttää parastaan ja sitten se opetetaan nopeasti, niin niinku, silleen jännittää, mutta hyvällä tavalla, että niinku, valmiina tavallaan näyttää itseään. Niinku, tämä on minä. 3, 2, 1. Anywhere I'm at, turn the city up. I can flip a dollar to a million. I don't like to brag, but I'm really on 3, 2, 1. Anywhere I'm at, turn the city up. Jos pääsee ryhmään mukaan, niin kovaa treenaamista. Mä tykkään treenaa silleen, että sille välillä verenmaku suussa, mutta kuitenkin välillä silleen halaten. Mun mielestä silleen kasvaa parhaiten, että on myöskin vähän epämukavuusalueella, mutta myöskin silleen, että on koko ajan miellyttävää. Musta tuntuu, että mä oon ihan sikana tyypit on löytänyt kavereita tämän kautta. Sitten semmoista niin henkistä kasvua sekä tanssijana että ihmisenä mun mielestä se näkyy ainakin silleen edellisten vuosien perusteella. 3, 2, 1. Purple changes lives, in my opinion. And it opens a lot, not only you as a dancer, but as a character. And I don't know, it gives so much. I can't even describe it with words, but it's amazing to be a part of it. I'm so grateful. I still can't believe that I was a part of it for such a long time. Be grateful and just have genuinely fun. 5, 6, 7, snap your fingers, ha, ha, da da da, boom, boom. You can do it all by yourself. Let me see, ka ka. You can play with your levels, but that's gonna be your rhythm. Boop, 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 boop. I wanna see your choices. Make them good. 5, 6, 7, 8. Do, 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 do. Very good. You're gonna step with your left to go in, and, to drop front with your left, front, and, point, and, boom, crack. Check 1, 1. Let's go! Snap your fingers, but do you still? You can do it all by yourself. Let me see you do it. Let me see you do it. Hey, snap your fingers, but do you still? You can do it all by yourself. Let me see you do it. Let me see you. Pitkä päivä, mutta tuntuu, että meni tosi nopeasti. Tässä on myös Jassu. Mä kerron Jassu esitellä. No kiitos, kun mä sain olla taas mukana tanssijoille, niin olitte kaikki aivan huikeet. Ette tehnyt helpoksi.
meille. Kiitos hakijoille. Kiitos ja siis kaikille, ketkä seuraa ja näyttää kiinnostusta, niin kiitos paljon, merkitsee suunnittomasti. Katsotaan, ketä täällä on ja katsotaan, miltä tuleva Purple-kausi näyttää. Drama! Bye bye!